Takaa. Loput pistä sinne nuotioon päin. Suomalaiset hulluutta taas kerran. Noin, katso. Tässä taas Hudsonelle homma. No niin, hyvä. Suomalaista hulluutta. Mitä siinä oli? Mitä se oli? En minä kahtonut mitään. Kumpikin somunut. Sinusta on ihan duutti. Jolki-polki! Nyt vaan tulta sinne päälle. Хорошо. Трастуй. Добрый день. Добрый вечер. Suomeen, Suomeen. Suomi? Jolki-polki. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Брат. Kyllä esiselkä. Брат. Palo läpi. No. Reikä tuli. 20 tuli. Tuli 2 reikää selkeä. Ei pala. Näinkö nyt vaan tulta tuohon keskelle perkele, Oliko kun se se on... riskiä? Mitä se olisi aina? Joo, 2 reikää paissa. Takana. Tuli varmaan se leviää tuolta kipunita tippu niskaan. Mitä se, haisiko se millekään?